Teemu Hartikainen Tukesissa tätä ekosuunnittelua energiamerkintää jo toistakymmentä vuotta tehty. Ja nyt sitten tässä Tunnen tuotteeni jutussa on tämmöinen pieni tietopaketti tästä. Ei mennä kovin syvällisesti aiheeseen, eli mä esittelen tämän vain hyvin pintapuolisesti ja ohjaan sitten eteenpäin sinne, mistä tietoa löytyy. Katsotaan yhdellä kalvolla tämmöiset bulletit läpi, eli siellä on tästä itse direktiivistä hiukan asiaa, sitten minkälaisia vaatimuksia siihen liittyy, energiamerkinnästä, samaten EPREL-tietokannasta hyvin lyhyesti ja sitten markkinavalvonnasta, mitä Tukes tekee. Tämä ekosuunnittelu on siis yksi näitä CE-merkintädirektiivejä myös. Tunnetaan nimellä ekodesign noin niin kuin kansainvälisesti. Ja direktiivin tavoite on parantaa tuotteiden energiatehokkuutta sekä vähentää muita ympäristövaikutuksia, mitä tuotteilla voi olla. Esimerkkinä tästä on päästöt, materiaalitehokkuus, kiertotalous, kestävyys ja korjattavuus. Ja sellainen erikoisuus tässä direktiivissä on, että se asettaa ainoastaan nämä lainsäädännön puitteet. Eli siellä itsessään ei ole varsinaisia vaatimuksia, vaan tulee näistä tuoteryhmäkohtaisista toimeenpanosäädöksistä, mitkä useimmiten tulee komission asetuksina jokaiselle tuoteryhmälle erikseen. Ja niissä asetuksissa on sitten määritelty ne tuoteryhmät, niiden sisältämät vaatimukset ja sitten minkälaisella aikataululla ne vaatimukset tulee voimaan. Ja ideana on siis se, että kun energiatehokkuus paranee näissä tuoteryhmissä, niin silloin vanhan teknologian tuotteet poistuu markkinoilta näiden vaatimusten myötä. Esimerkkejä tästä on vaikkapa hehkulamput, loisteputket, T12-putket poistui jo ajat sitten ja kohta poistuu T8. Sitten teholähteet rautasydänmuuntajilla, sellaisia ei enää ole. Öljypolttimet ja tämän tyyppiset tuotteet on ne, mitkä sieltä sitten poistuu. Ja jokaiselle tuoteryhmälle on tosiaan siellä komission asetuksissa määritetty ne omat vaatimukset, jotka on sekä teknisiä että dokumentaatioon liittyviä vaatimuksia. Ne tekniset vaatimukset on aina mitattavissa olevia energian kulutukseen tai hyötysuhteeseen tai kautta ja päästöihin liittyviä suureita. Valmistaja mittaa nämä omassa joko ostetussa laboratoriossa tai omassa toiminnassaan ja sitten ne tiedot kirjataan tuonne dokumentteihin. Eli siellä dokumentaatiovaatimuksissa on sellaisia loppukäyttäjälle oleellisia tietoja siitä sen tuotteen suorituskyvystä, niistä teknisistä ominaisuuksista ja myöskin energiatehokkaasta käytöstä voi olla sinne kirjattu, että miten sitä tuotetta kannattaa käyttää. Sellainen huomio ehkä suomalaisille maahantuojille ja toimijoille, että tämä vaatimustenmukaisuusvakuutus eli DOKki, niin tämän direktiivin kohdalla mainita sekä tämä direktiivi 2009/125/EY, että sitten se komission asetuksen numero. Eli ne on molemmat nähtävissä siellä, riippuen siis tuoteryhmästä, että mikä komission asetuksen numero sinne tulee. Ja näitä varsinaisia teknisiä vaatimuksia tai dokumenttivaatimuksia en tässä ala sen tarkemmin käymään, koska www.ekosuunnitteluinfo kertoo kaiken oleellisen näistä vaatimuksista. Energiamerkinnän puolella, nyt jos ajatellaan, että se ekosuunnittelu poisti ne heikoimman energiatehokkuuden tuotteet sieltä markkinoilta, niin sitten ne jäljelle jäävät laitetaan paremmuusjärjestykseen tämän energiamerkinnän mukaisesti. Nämä merkithän on sellaisia, että ne tulee sieltä valmistajalta aina niiden tuotteiden mukana. Ne on siellä pakkauksessa. Ja ne on esitettävä siellä, missä tuotteen hinta mainitaan, eli vähittäismyynnissä, verkkokaupassa ja mainoksissa. Tässä on sellainen uudistus meneillään tässä energiamerkinnässä. Tuossa kuvassa näkyy tuo uudemmallinen energiamerkki, mihin tulee sitten QR-koodi ja muuta tietoa
Ja tästä on tämmöinen tiedotussivusto kuin energiamerkintä.fi, josta löytyy sitten tarvittavat tiedot siitä. Muutama sana tästä EPREL-tietokannasta, eli energiamerkinnän tietokannasta. Meillähän Euroopassa ei ole tuotteiden ennakkotarkastusta, mutta ennakkorekisteröinti alkaa tällä, että näille energiamerkittäville tuotteille ne tulee ennen markkinoille tuomista rekisteröidä tähän tietokantaan. Ja tuossa on nyt listattuna ne tuotteet, joille tällä hetkellä kuuluu tämä ennakkorekisteröinti. Eli ilmastointilaitteet, ilmalämpöpumput ja ilmanvaihtokoneet. Sitten on lamput, televisiot, uunit, liedet, liesitasot, kylmäsäilytyslaitteet ja tiskikoneet, pesukoneet, kuivausrummut. Monenlaiset lämmittimet ja vielä kiinteän polttoaineen kattilat. Eli näistä markkinoille tulevista malleista pitäisi olla tuolla EPREL-tietokannassa sitten löydettävissä se energiamerkintä plus paljon muuta vaadittua tietoa. Tuosta linkistä pääsee rekisteröitymään sinne ja syöttämään näitä tuotetietoja. Siellä on ensi maaliskuussa uudelleen skaalattavana tämä energiamerkki 5 tuoteryhmällä, eli jääkaapilla, tiskikoneella, pyykinpesukoneella, TV:llä ja näytöillä. Tämä tehdään sen takia, että markkinoilla on pitkään ollut jo tilanne, että sieltä ei löydy muuta kuin A++ jääkaappeja ja noita muita laitteita. Ja sen takia se energiamerkintä piti uudistaa, jotta saadaan sitä skaalaa käytettyä paremmin, eli ne plussat poistuu. Ja sitten niin kuin tässä edellisellä kalvolla nähdään, niin se on nyt sitten A:sta G:hen tuo malli sillä merkillä. Ja sitten tuolla yläkulmassa tullut tuo QR-koodi, niin se johtaa tähän EPRELin tietokannassa olevaan sivuun tästä tuotteesta. Eli siellä voi sitten kuka tahansa, joka energiamerkin näkee, niin kaupassa niin katsoa puhelimeltaan niitä tuotteen tarkempia tietoja sieltä tietokannasta. Ja kuussa niin merkki. Markkinavalvonta, mitä Tukes tekee, on näille energiamerkeille myymälöissä jatkuvaa valvontaa sekä lepovirtakulutukselle sähkölaitteissa. Johtuen sitä synergiaedusta, että kun me tehdään tätä LVD-valvontaa, niin siinä samassa yhteydessä lepovirtakulutus niistä laitteista, ja sitten nähdään muun muassa se, että onko siellä näitä rautasydänmuuntajia, koska ne ei pääse tähän vaadittuun 0,3 watin lepovirtakulutukseen. Ja sitten valvontaa tehdään reklamaatioiden perusteella, eli meihin otetaan yhteyttä ja epäillään, että jossakin tuoteryhmässä saattaa olla markkinoilla vaatimusten vastaisia tuotteita. Ja sitten tehdään projektiluonteisesti, eli vuosittain aina mietitään, että mikä tuoteryhmä riskiarvion perusteella otetaan sinä vuonna erityistarkkailuun. Tässä varsinaisessa testauksessahan nämä asetukset edellyttää tämmöistä 1+3 mallia. Eli että kun on ensin testattu yksi tuote ja saatu siitä tulokset, jonka mukaan se olisi vaatimusten vastainen, niin meidän täytyy ottaa markkinoilta 3 uutta tuotetta ja testata niiden keskiarvo. Ja sitten tämä keskiarvo täytyy olla yli sen raja-arvon. Eli tämä on hieman monimutkaisempi menettely kuin mitä muilla tuotteilla. Ja sen takia käytännössä me tehdäänkin niin, että tuon ensimmäisen testin jälkeen ollaan yhteydessä maahantuojaan ja neuvotellaan, että mitä tehdään, jos havaitaan, että siellä on vaatimusten vastainen. Ja sitten mietitään, että onko mahdollista, että seuraavilla testeillä pysyttäisiin raja-arvojen puitteissa vai poistetaan tuote sitten myynnistä. Ehkä semmoinen tärkein asia tästä teidän muistaa on se, että kuuluuko joku tuote ekosuunnittelun piiriin ja mitkä ne on ne tekniset erityisvaatimukset, niin kannattaa olla Tukesiin yhteydessä. Me täällä mielellään autetaan näissä asioissa ja etsitään sitä tietoa asetuksista ja kansainvälisen yhteistyön kautta, koska nämä on aika monimutkaisia nämä määrittelyt näissä ja tekniset vaatimukset sitten vielä enemmän. Tässä lyhykäisyydessään ekosuunnittelusta.
Kiitos mielenkiinnosta ja tuossa on sähköpostiosoite, mistä voi kysyä lisätietoa.